Tervetuloa jälleen Ahvenistolle virittäjien seuraan. Tänään meillä on testissä pari kappaletta hienoja jenkkiautoja. Ja eikö se Mika ole sillä tavalla, että jenkkiautot on aina ollut lähellä sun sydäntä? Kyllä se niin on. Juha Lustikin Corvette on kokenut aika monta muutosta tässä viime aikoina ja vähän pidemmänkin aikavälin tienoilla. Ja omistajan mukaan se on nyt ei enempää eikä vähempää kuin huippukunnossa. Käydään upeissa Kotkan maisemissa vähän kurkkaamassa sitä Corvettea. Juha Lustikon nimi ja olen yrittäjä ja laitan autolasien tummennuksiin. Auto on 97 C5 Corvette. Kaikki on suunnitellut itse ja sitten kaikki, mitkä pystyy tekemään, niin on tehnyt itse. Tietysti kone on tullut valmiina ja loota on tullut valmiina, mutta kaikki oikeastaan muut, joko on suunnitellut tai sitten ollut niin tekemässä. Auto on kuitenkin rekisterissä periaatteessa, siellä on 5,7 siellä lukee, mutta siellä on LS2 6,6 moottori mekaanisen ahtimen kanssa. Kaikki bensalinnat on muutettu, toiset pumput kokonaan vaihdettu, siellä on peltisarjat ja toiset kannet ja nokat on muutettu ja takomännät ja kaikki, no mitä siinä tarvii olla, kun vähän voimaa aletaan ottaa ulos. Ja kaikki imupuoli, noin me on kaikki itse suunnitellut ja aina kun joku auto tulee pihaan, niin kyllä siellä jotain pitää tehdä, ei se voi niin vakiona ajaa. Niitähän tulee tuolla tiellä vastaan koko aika muuten. Eli tämä kun tuli jenkeistä, kaikki oli mustaa, mitä nyt tässä periaatteessa näkyy. Et penkit on verhoiltu uudestaan, koetaulut, kaikki ovipahvit, kaikki on tehty. Oikealle ja vasemmalle puolelle löytyy seosmittarit ja sitten löytyy bensanpainemittari ja ahtopainemittari ja sitten metanolin määrämittari löytyy vielä täältä lisää. Kaikki niin kun sähköt on tehty, kaikki nämä koneenvaihot ja tämmöiset hommat tehnyt kaikki itse. Maalaus on tietysti tehty muualla ja korimuutokset tehty muualla, mutta kaikki on kuitenkin mun suunnittelemiin vanteista lähtien. Jaha, mitähän mä sanoisin, varmaan 20-30 000 on mennyt niin näihin muutoksiin rahaa. Mutta tässä on kuitenkin niin silleen, kun ajattelee, että auto tuli 2005 tullut, niin se on 6 vuotta sitten väännetty. Mikä sulle murinaa, nimittäin tuossa autossa on takapyöristä penkitettynä 700 hevosvoimaa. Okei, se on aika hyvä. Varsinkin tämmöisellä kielellä, kun on vähän märkeä vielä, niin se on hyvin takapyöristä. Voi olla tekemistä tuossa Ahveniston radalla. Käydään katsoa. Moi. Terve. Lasin tummentaja tuli sieltä. Kyllä. Hyvät äänet on ainakin. Niin. Joo, sit pystyy vähän säätelemään venttiilistöä. Okei. Ai ja. Nyt ne on kaikki läpät auki, siellä ei ole minkäänlaista paimennit, se tulee kaikki suoraan ulos. Oot sä kaikki tästä niin kuin käytännössä tehnyt melkein niin kuin pinnat ja joo, ihan kaikki on, kaikki näkyvä, kaikki on niin kuin oikeastaan. Tietysti moottorit ja lautat ja kaikki, mitä tekniikassa on, kaikki on käyty läpi. Ja kaikki sisältö on kaikki muutettu ja väri on vaihdettu ja korisarjat tehty itse ja vanteetkin on periaatteessa suunniteltu itse. Ja käyhän ajelemaan. Mä käyn kokeilemaan. Okei, eli ei muuta kuin avain sisään. Ja joo, käyntiin vaan. Ja käyntiin. Pitää antaa ensin vetää, nyt käy, nyt vasta käy. Äänet on kyllä hyvät. Joo, eli nyt otas meikä painaa tuolta noin kaikki resetit pois. Nyt siellä näyttää vaihelatikun lämpötilaa. Okei, mihin se voi mennä? 120 alkaa olla semmonen tappi. Okei. Muut ei pitäis kyllä hirveästi noussa, mutta se on oikein. Okei, mä kokeilen pari kertaa.
Olet 25 vuotta touhunut autojen kanssa. Joo, itse asiassa niin kauan kuin auton on saanut ajaa, niin touhun. Niin. Oliko se heti sulle selvää, että nyt pitää itse vähän ropaa? Joo, tommonen... kyllä. Ei niitä voi niitä semmoisia oikein mieleisiä. Vaihtoehtohallista ei löydy semmoista hyvää. Sä olet pistänyt tuohon hakemukseen tähän ohjelmaan, että on Suomen hienoin. No joo, itse asiassa minä en laittanut, kaverit laittanut. No ei se kaukaa heitä kyllä. No, en tiedä, kun en mä korvetteja tuolla tavalla kattonut koskaan läheltä, enkä niitä tietysti nähnyt silleen, että ne olisi vierekkään, mutta ei toi nyt huonommasta päästä missään. Niin, joo, ei todellakaan. Aika mielettömän hieno laite. Vähän oudon tuntunen aluksi. Korvetto on aina vähän hankala. Hankala alus, kun olet tottunut tuohon, että toi perään noin. Sä istut niin kaukana tuosta etupyöristä. Ja... penkki liikkuu edestakaisin, ei pysy paikallaan. Hyvät vaihteet on, tosi hyvä vaihdelaatikko, aika napakka. Voima on kyllä tosi hyvä toi vääntö. Tosi alhaalta tulee tuolla pienellä ahtimella, Magna-ahde on aina ollut hyvä. Ja... ilma ei ole kyllä hyvä tälle autolle nyt yhtään. Vähän on märkää, niin on pirun liukasta. Kun... no, että mikä sieltä tulee? Joo, se on sun auto, kun tulee. Se kummallisempaa. Oikeastaan silleen koskaan päässyt itse edes kuuntelemaan, kun joku ajaa. Joo, mä olin muuten just kysymässä. Monta kertaa on tullut mieleen, että miltähän se kuulostaa, kun senkaan ajaa. Kun kaupungilla moni kerta tulee näin, kun se kaasu, niin näyttää, että mennä vaan. Sitten huutaa, että puolta kumia. Nyt sä kuulet sen. No, se näköjään vähän kuulostaa. On se hieno ääni kyllä. Kyllä se on joo, siinä on vielä tommonen vähän, kun siinä on iso putkistokato ja ihan suorat putket, niin se toi rosteri tekee semmoisen ovelan niin kaijun siihen vähän, että se on jotenkin terävä se ääni. Kyllä. Katsotaas vähän, kun se kurvaa tosta toi. No ei siinä tietysti hassumman näköinenkään kyllä. Niin harvoin se 100 metrin päästä omaa autoista kattelee. Kyllä se näköjään kuulee, kun se remmikin vinkuu, vaikkei sit niinku tavallaan tuonne sisälle tajua. Äsken tuolla, että onko tässä mitään poppipehkeä, että me tuolta pakoputkista sen kuulee sen poppipehkeä. Niin on. Niin. Pakoputkisinfonia. Joo, kyllä. Niin. Me sanoin, että musiikki tulee pakoputkista. Kyllä, hei. Ikkuna kyllä, mielellään kuuntelee, kun on kyvissä tääntä. Pitkään tunneliin, vähän ikkunaa auki, niin se on täys pakoputkisinfonia saman tien. Toimi. Hei, noita 25 ahvenista, joo. Olet numerot kylkiin. Niin... joo. No siinä suomalaisen ratautolun pelastus, 25 tuommoista, eri värisiä, sama soundi, grande total, hei. Joo. Aivan mieletön. Tää on hienoa tässä autossa on toi, että se vastaa ihan saman tien kaasua. Tuollainen kasia tuollaisella pienellä ahtimella, niin se vaan on ihan uskomattoman hyvä. Heti kun painaa kaasua, se lähtee ihan saman tien, ei yhtään turvaviivet, ei mitään miettimistä, vaan se vaan lähtee. Ja tästä on tullut aika hyvät renkaat vielä, tuo pitokki on hyvä, mutta ainoastaan noissa märiskohdissa lähtee vähän irti nyt. Ja tekee tästä vähän hankalaa, mutta kyllä tämä muuten on hieno peli. Voima on ainakin ihan tosi kohdallaan. Ja Corvette on vähän tämmöinen vain iso peli ja ei ole ihan tehty tämmöiselle pikkuradalle, että pitäisi varmaan ajella jossain highwaylla ja näyttää kuinka paljon voimaa siellä. Hienosti menee kyllä, laulaa aika hienosti. Tästäkin vaan hävii jarrut, mutta ei ole ihan tuo automaatti tehty tänne. Ei automaatti ihan tehty tänne radalle, mutta kyllä hienosti menee. Nyt musta tuntuu, että tolle mestarille riitti pyöriminen tonne. No, ei se ollutkaan niin kiva. Hieno tässä, kun olisi manuaalivaihteet radalle, niin taas aivan mieletön, mutta totta kai maantielle tämmönen automaatti on ihan ylivoimainen. Niin se tekee aina. Joo. Millaiset jarrut tässä muuten on? Siinä on ihan vakiojarrut, vaan jäytyt levyt laittu ja kilpapalat. Aja, kilpapalat on kuitenkin. Kaupungilla ajaa, niin huomaa.
kuvaa, kun yhtäkkiä poliisauto tulee perään. Joo. Se ajaa, avaa ikkunat ja kuuntelee kato ääntä, niin muuten kuin läpät kiinni, ajaa vähän aikaa lähtee pois. Ai niin, mistä sä saat niin nopeet? Sulla on joku... Siellä on semmoinen nappula, se menee saman tien kiinni tuolta. Niin, se on sähköinen läppä, mikä menee kääntyy saman tien. Okay. Sitten se menee pöntön kautta, ääni on ihan hiljainen, ei kuulu paljon mitään. Jaha. Juha sanoi just, että se ei koskaan nähnyt kenenkään muun ajavan tuota autoa eikä kuullut noita ääniä. Joo, no, ihan eri fiilis. No aika hyvä, että on noin äänet. No ihan mielettömät. Mä sanoin, että 25 näitä eri värisiä ahvenistolle, niin Suomen ratautolo on pelastettu samalla totta, sekunnilla. Totta. Ja se on jo ei automaatti, joka on vähän hankala tuolla nyt, kun se on märkä vielä. Joo, niin kyllä, se, kyllä. Se vaihtaa niin terveet. Se lähtee saman tien irti. Ja mm. Sä oot pystynyt ajaa aikakierrosta kasetakin. Ei, ei se. Se on ihan märkä tuottaa kyllä. Joo, joo. Mutta se korvetti on aina semmoinen, että se on vähän tommonen... Niin se lähtee sama, joo, kyllä. Perä on tommonen hankala, että sä et pysty pitämään sitä. Se ei jotenkin niinku... Korvetti ei koskaan ollut balanssissa. Mä itse asiassa ajanut ihan kolarin kerran. Aja. Mikä tässä on spinnannut semmoisella kadulla, kun se tota... Joo, se lähtee niin tosi nopeasti. Se lähtee kuin vasara saman tien alta. Niin et tota... Mut voimaisin aivan järjettömästi. Se on ihan mielettömän hyvä toi kone. Joo, niin on se vääntö Alex aika hyvä. Ja sitten vastaa kaasu ihan just niin kuin haluaa. Joo, se on ihan mieletön. Et ei tuota autoa niinku radalle tehty missään tapauksessa. Ei kiisun tehty, me on tehtykin kiihdytyksen. Niin. Siinä kun saadaan vielä kaikki voima ulos. Itse asiassa sanoikin, että se olisi kaikkein paras, kun se highwaylle näyttää. Joo, nimenomaan. Niillä kun painaa tuossa satasessa painaa kaasua, niin sitten ei vielä irti siinä vaiheessa. Kyllä. Niin totta. Ihan mieletön. Kiitos. Joo. Joo, kiitoksia. Kiitos, kun pääsit käymään. Joo. Moi. Ja sitten mennään täältä Ahvenistolta Suomen pääkaupunkiin Helsinkiin ja kurkataan Marko Lönngrenin Dodgea, jossa on muuten 900 kilon painoiset stereot pitäisi kuulua. Mä oon Lönngrenin Marko ja työkseni suunnittelen pääasiassa autohifilaitteita SP Dynamicsille. Siellä on ollut viimeiset reilu 10 vuotta. Se on Dodge Stiltti. Pienenä poikana näin jossain elokuvassa tuommoisen ja olin aina halunnut semmoisen. Sitten noin, olisiko tästä 6-7 vuotta aikaa, kun kyläkauppias Keskisellä oli tuommoinen myynnissä. Ja no sitten se oli pakko ostaa sieltä ja siinä se sitten meni 4 vuotta suunnilleen tehdessä. No se on 3,2 litrainen tuplaturbo ja koneistettu käytännössä kokonaan uudestaan, että alkuperäistä siellä on osa lohkosta. Että teholukemia ei vielä ole ihan varma, mutta näillä näkymin pitäisi päästä nelinumeroiseen lukuun. No, kyllähän se oli tavoite silloin, että sitten tehdään näyttelyvoittaja silloin heti alkuun. Ja sehän se alku heti olikin. Että sinänsä tavoite saavutettu. Ja... Varmaan hallitsevin tekijä on tuo tietokoneen näyttö tuossa keskellä. Ja sillä nyt pystyy ohjaamaan käytännössä ihan mitä vaan. Kaikki moottorin säädöt, stereoiden säädöt. Kaikki navigoinnit, nopeusmittarit, kaikki on sitä kautta tehty tietokonepohjaisena. Stereojärjestelmässä on noin 20 000 wattia tehoa ja kaiutinmäärää en ole itse asiassa laskenut, mutta niitä on joku parikymmentä, 30 vissiin. No se on vaatinut paljon hermoja, aikaa, paljon rahaa omakotitalon verran ja vaimolta hyvä pinna. Kiinnostunut stereoista autossa yleensä? No onhan se hyvä, että siellä on stereot. Pitääkö sulla olla semmoinen, että jytisee täällä asti vai? Joo, kyllä se on hyvä. Tuossa on nimittäin, mä en tiedä paljon tommonen auto painaa normaalisti, mutta tuossa on kuulemma 900 kiloa stereokammaa. Okei, mennäs kattoo, mennäs kattoo. Morjens! Moi. Mies ja stereot. Moro. Moi. Terve. Moro. Okei. Tämmönen... Nyt mä näen ekan kerran vasta näin stereot, joo, niitä on aika reilusta. Rupesin kattoo heti tonne. Siellä... Ensimmäiset V-stereot, mitkä mä oon nähnyt. Joo. En ole koskaan nähnyt tommosia. Niin mitä? Siis nää jatkuu... Niin ne jatkuu ton takaluukkuun. Joo. Mennäänkö okay. Tänne asti, siis ihan perille asti? Näytä. Kurkataan. Voi että. Tästä lentää varmaan ikkunat pihalle, kun panee. Joo, niin tekee. Ei osaa sanoakaan mitään, kun joo. Kattelee näin. Tämmönen niinku jollekin bändillekin äänetoistona tää riittäisi jo.
aika isokin keikka. Kyllä joo. Paljon näistä lähtee ruuttiin? Puhutaan stereoista eikä autoista. Niin, ne on 20 000 wattia. 20 000 wattia. Joo. Tärvykalvot rikki kulleet täysille. Hienon näköinen, toi vetää vähän hiljaiseksi, mikä näköinen. Niin vetää joo. En mä oon nimittäin tämmöstä koskaan nähnyt. En oo. Tää on ilmeisesti, jos mä oikein ymmärsin, tää ei oo ensimmäistä kertaa esiintymässä tää auto. Ei oo. Tää on se kaiken maailman messuilla siellä ja täällä. Suomen rajojen ulkopuolella. Joo, joo. Missä kaikki osaat käännyttää? No, Saksassa. Pääasiassa Saksassa, Ruotsissa, Norjassa. Okei. Okay. Vähän joka puolella. Onko siinä ollut sit aina tää V8-stereo? No se on joka vuosi ollut erinäköinen. Että... Ai Mitäs moottori ja muut, mitä siellä on? No siellä on 3,2-litrainen tuplaturpo kutonen. Okei, no se meneekin ihan hyvin. Neliveto, nelipyörän ohjaus. Joo. Reilu 1000 heppaa. Joo. Mitäs muuta? Sulla oli jotain ongelmaa vissi tän kanssa? Joo, kerrivainen laakeri meni penkissä tossa just. Mitäs okay. Se tarkoittaa koeajon suhteen sitten? No sitä, ettei oikein kyllä uskalla. Että voi tulla kallis rempa. Okei. Okay. Pari päivää etitty laakeria, mutta ei löydetty. Oltais kyllä vaihdettu tuossa yöllä. Jos aletaan hiljaa yksi kierros tuon kuvasauton perässä. Ihan iso. 3 kilometriä. Mä yritän olla rikkomatta. Ai. Aika paha. Vasta tuo luukku kiinni, kuunnella vähän stereota. Voi sen kuunnella aukikin. Niin no joo. Ehkä se säästää. Mä haluan nähdä edes, kun on ikkunat lentää pihalle tästä. Ei muuta meteliä saa. Se on pienempi remontti kuin koneremontti. Jotain pitää rikkoa nyt selvästi. Jotain pitää rikkoa. Hiuksia, mitkä väpättää tuolla tuulessa. Kun... Nääkin väpättiin. Aivan mieletön. Se kertoo jotain steroiden laadusta, kun saa tän tukan väpättämään. Jumalauta. Eihän tossa kauan pidä, tossa on tinnitus on niinku joo, ei se, 4 minuuttia, niin se on valmista kamaa. Se on siksi tehty tolleen, niin. Että sitä voi messulla soittaa kaikki luukut auki. Niin, just näin. Ne 20 000, niinkö se oli se lukema? Joo. Jeesus. Avaa tuo konepäätä, katsotaan nyt vielä, kun jos on selkeä raajaa voi, niin toimitaan kaikki muut voi. Niin, rikotaan siinä nyt on, jotain. Siinä on hyvät jarrut ja kaikki, että sillä voi ihan oikein ajaa. Kyllä joo. Okei. Okay. Oho, tuossa on tommoset. En mä tämmösiäkään koskaan näe. Kilpautus käytetään nyt. Tupaturpo. Joo. Siinä on hyvät jarrut ja kaikki, ja se näyttää, että se on ihan kiva kokeilla. Ehkä sitä joskus toista. Niin. Vaikka nyt sitä kuinka toistelet, niin mä luulen, että sä et sitä lupaa nyt saa valitettavasti. Mä oon suunnattoman pahoillani. No jääkää tästä kunnostaa tänään stereoista. Joo, kerrankin näin päin. Aivan. Ei mulla niistä oikein muuta kysyttävää. Lyödään luukku kiinni. All right. Aha, tää on aika kevyt. Se on tosi kevyt. Kuuntelemisiin. Kuuntelemisiin. Moi. Moi. Ja näin ollaan jälleen tämän jakson päätteeksi täällä Virittäjät studiossa ja valitaan tuttuun tapaan jaksovoittaja. 4 eri kategoriaa on jälleen arvosteltavana, tai niistä valitaan se parempia. Nehän ovat siis ajettavuus, ulkonäkö, sisätilat ja fiilis. Ja yksimielisenä ja lahjomattomana tuomarina toimii totta kai Mika Salo, kukas muu. Aloitetaan Chevy vastaan Dodge. Ja ajettavuus, tää ei nyt ole... Uskoisin, että tämä on yksi helpoimmista valinnoista, kumpi oli parempi ajaa, koska vain toisella ajettiin. Totta, tämä on helppo juttu, koska toisella ajettiin vain, niin sehän on täällä. Chevy 1-0.
Sitten ulkonäkö. Ne on kauniita autoja, hienoja molemmat. Mutta vähän siitä kiinni, että tykkääks keltaisesta vai vihreästä. No, no tää ei oo oikeastaan edes värikysymys. Kyllä mä silti mä en taas mennä korvaten puolelle. 2-0. Kyllä. Eli nyt on tennistermeen sanottuna eräpallo. Joo. Seuraavassa, kun mennään sisätiloihin. Okei. Okay. Siis toinen on sama kuin istu stereo sisällä. Että se on järjettömät noin stereot tuossa toisessa. Annetaan se tämän. Niin mä just ajattelin, että V8-stereot sisällä. Se on kyllä niin uskomattoman näköinen. Juttu, että sitä ei kuitenkaan missään muualla koskaan. Mä en ole mitään nähnyt vastaavaa ikinä. Kyllä se pitää antaa tuonne. Entäs fiilis? Toisessa oli ainakin fiilistä niin paljon, että toisella meistä tukka lepatti auton sisällä. Joo. Mutta tässä korvatessa taas äänet oli jotain ihan käsittämätöntä. No, myönnetään. Kyllä tuolla kun olisi päässyt ajaan, niin ehkä se fiiliskin olisi mennyt tuolle, mutta kyllä sekin menee tänne, eli koko voitto menee korvatelle. Tämän jakson voitto meni korvatelle, näin ollen heitämme Dotken lapun tänne sivumalle. Tuolla olisi kiva ollut päästä ajamaan, mutta kun menee virittelemään vähän etukäteen, en juuri päivää ennen kuvauspäivää, niin näin siinä käy. Mitäs sä siitä sanot muuten? Kuinka järkevää on tehdä viime aikojen virityksiä? No olisi antanut olla sen siinä, silloin kun toimi, niin olisi saatu ajettua se ja arvosteltua se, olisi ehkä tullut hyvä voittokin. Ei kuka tietää, mutta se jäi arvattavaksi nyt. Olisi vuorossa semmoinen auto taas, mikä ei toiminut viime kesänä, kun kuvattiin. Ja nyt tätä syksymällä niin tuli tilaisuus kokeilla sitä ja eiköhän me kokeilla se. Moi. Moro. Se olisi takaisin täällä nyt. Joo, kesällä, no, kerro. Kesällä jäi ajamatta, niin jos nyt pääsee kokeilemaan. No, vähän ainakin. Jos räjähtää, niin räjähtää. Saa nähdä. Siellä on yksi kampiakseli kaulaa vähän uhonnut kuin muut. Niin okay. Ei kärjetty yhtä. Tästä jäi mieleen eniten nämä stereoita. No, V8-stereo ja ulkonäkö on muutenkin aika makea. Ja mitä siinä oli? 1000 kiloa ylipainoa? No, alpaa 1000 kiloa ylipainoa ja yli 1000 heppaa. Kai se johonkin pääsee sitten. Okei. Okay. Se on muuten kuitenkin ihan normaali auto, että avaimet käyntiin ja ihan normaali ajo. Sitten painaa väärää nappia, niin menee tärrykalvot puhki, kun stereot päällä. Katsotaan, mitä siinä on. Älä koske mihinkään tähän, niinkö? No ei sinänsä mitään ihmeellistä, että ihan normi auto. Kytkiä jarruttu, alipaine tehostettu. Että ne on, voi olla, tuntuu alkuun vähän oudolta. Joo, se on manuaali. Ei mitään mielenkiintoista, mä käyn kokeilemaan pikkusen. Niin. Joo. Okei, mä yritän ajella hissukset tämän rikosta. All right. Selkeä pointti. Ei muuta kuin hyvää matkaa. Kiitos. Aika hyvin on voimaa. Näin painavaksi autokset on kuitenkin nelivetone ja vähän savuttaa näköjään. Että hyvinhän tämä menee tässä, mitä ihmeellistä on. On vähän pelottaa nyt, kun tämä savuttaa noin järjettömästi. En mä uskalla kyllä ajaa tällä hetkellä enempää. Tämä hajoaa muuten ihan saman tien. Tämä savuttaa niin reilusti, että kiva pelihän tämä savuttaa ihan liikaa. En mä halua rikkoa toisten autoja. No niin, semmonen. No niin, semmonen savukone. Joo, ei en mä viittinyt ajaa sille enempää, se no. Savutti niin järjettömästi. Se kertaa. Oli arvattavissa, että niin siinä käy. Kampiakselin vika on kampiakselin vika. Joo, ei se, mutta siis hyvin se menee, että kun painaa kaasu, niin kyllä se voimaa on, siitä jää kiinni. Ja siellä on vielä aika säälisäädöt, puuttuu kiloahtoja. Vaikka se on noin painava auto, niin hyvinhän se lähtee suoraan, sit, kun se on nelivetoinen ja sillä ei irti ollenkaan. Niin. Aivan. Okei, mä ehtin muutaman mutkaa ajaa sillä vähän edes kovempaa. Sieltä tuli niin kauheasti savua, että pakko hiljentää. No. Siis kaunis kuin mikä ja ihan kiva ajaa. Ja ehkä tuo moottori nyt kun ei toimi oikein. Niinpä. Kokeillaan ensi kesä uudestaan. Kun joo. Siinä on talveksi vähän projekti. Eli tämä on enemmän tarkoitettu johonkin highwaylle suoraan. Joo, se on niin. Saksan motorilla ihan kiva. On. Viime kesän kävin vähän kokeilemaan. Kävi mielessä tuossa heti kun lähdin ajaa. Niin suoraan vaan ja musiikkia kuunnella. Totta. Ja kovaa suoraan. Niin, kovaa joo, nimenomaan. Miten sanoit, että saattoi kajannut? Niin, yli 350 navin mukaan. Joo, no se on jo hyvä vauhti. Hienoa, kiitos kun toit uudestaan.
Ehkä me vielä kolmas kerta kokeillaan. Joo, kokeillaan. Jos kokeiltais ehjään seuraava kerran. Okei, okay, kiitos. Alright, kit. Ja tämän jakson voittaja siis Juha Lustigin keltainen kaunotarja. Näin Juha pääsee kilpailemaan Virittäjät 2012 kokonaistittelistä, joka siis palkitaan hienolla paketilla, jossa on Defan auton lämmityssarja sekä Sonax autonhoitotuotteet vuodeksi käyttöön. Tämä paketin arvo on muuten reilut 1 000 euroa. Mutta se taas tältä erää. Viikon päästä täällä Ahvenistolla nähdään taas, joten nyt kaikille kiitoksia seurasta ja moi! Täällä pystyy suoraan ajan. Kauhean määrä savua täällä. Hyvät ystävät, tämän vuoden Virittäjä-titteli menee.